Mitä tapahtui alle 1-vuotiaalle Albert-lapselle ja hänen lemmikkirotalleen? Tutustutaan oppimiseen, käytökseen ja muuhun Soraääniä livessä, mutta nyt tänään eli 14.5.23 live peruuntuu juontajan huonosta kunnosta johtuen. Ja myöskin se huono kunto liittyy näihin kanavan aiheisiin ja sitä käsitellään sitten jatkossa niin videoilla kuin livessäkin. Mutta tosiaan nytten 14.5.23 live on peruutettu ja viimeistään sitten seuraavana sunnuntaina tulee normaaliin tapaan kello 19 live, mutta katsotaan jos saataisiin vaikka arkipäivä iltaan sitten tämä sunnuntain live, joka peruuntuu. On aina kiva kuulla teidän kysymyksiä ja mielipiteitä ja muuta. Tärkeimpänä asiana tästä liven selittelystä ja mainoksesta ehkä toivoisin, että jää mieleen se, että kun teillä katsojilla ja mopopojilla ja muilla on se kysymys aina, että miten niin muka terveyttä haittaa metelöinti ja häiriköinti ja muu, niin kyllä se todella haittaa terveyttä erittäin vakavasti. Ja tässä tapauksessa se nyt parhaillaan tulee todistetuksi aika hyvin ja niin poispäin. Mutta se käydään perusteellisesti läpi tulevaisuudessa ihan erillisillä videoilla sitten. Joo, mutta ei muuta kuin tervetuloa sitten taas jatkossa sunnuntaisin liven pariin kello 19 ja muidenkin videoiden pariin. Kyllä se kunto siitä varmaankin sitten paranee. No niin, ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavilla videoilla.